Katutaidekollektiivi Superfly ja vapaa levyyhteisö Helsinki Freedom Records kasas koolle hip-hop-kulttuurista kiinnostuneita nuoria kesällä 2012. Urban City Camp vie katukulttuurin betoniviidakosta meren äärelle Itä-Helsingin keitaalle Meriharjun kartanoon. Kartanon taakse rakennettiin väliaikainen graffitiseinä ja sisälle pystytettiin äänistudiot. Kyllä tämä paikka niin kuin sinänsä niin kuin omalta osaltaan inspiroi tuota maalausta, kun ei joka paikassa pysty tekemään. Ja sitten täällä, kun on vähän niin kuin eristyksessä kaikesta, kun suurimman osa ajasta ei ole edes niin kuin puhelinkenttää. Täällä on jotenkin eri tunnelma alkaa kirjoittaa lyriikoita kappaleisiin. Ja ei ole niin kuin sitä häiriötekijää, niin pystyy niin kuin keskittyä oleellisesti siihen taiteeseen. Mä kuuntelen räppiä eniten. Se on ihan sairaan tärkeet mulle. Mä tykkään räppää, mä tykkään tehdä musiikkia. Mä oon tullut hakemaan täältä, että voisin tehdä graffiteja ja myös ehkä jotain räppiä. Mä haluan oppia kanssa näitä graffiti-juttuja tekee, koska ne on mun mielestä hienoja ja mielenkiintoisia. Tossa yläasteikäisenä koekoulussa oikein kaikki kouluaine napannut, niin sitten tuli raapusteltua vihkoa kaiken maailman töherryksiä. Ja mä oon musaa tehnyt pienestä pitäen ja harrastanut musiikkia. Ja sit kun mä oon nykyään HFR:llä teen musaa, niin sit tietysti siihen haluu päästä koko ajan itse eteenpäin ja kehittää omia musataitojaan. Ja se rytmintaju on, ja on itse vähän tehnytkin noita biittejä jossain vaiheessa, niin se on niinku kans kiva, mutta kyllä graffitit on ihan ykkösjuttu. No, museovirasto suojelemiin historiallisia kohteita nämä, mitkä on, niin sitten jengi tulee maalaa. Tämä on sama kuin menet maalaa Suomenlinnaa tai Suomiokirkkoa tai maalattiin tuossa tokana päänä tuota isoa graffitia, niin siinä on niin kuin vierellä 10 vuotta nuoremmat, jotka neuvoi mua, mä neuvoin niitä, ja takana Antti, joka on 10 vuotta vanhempi, joka neuvoi meitä kaikki. Aika nätisti. Se on ihan kuin printattu tuo paita, niin saadaan vähän sellaista kädenjälkeä kanssa niin siihen roiskastaan sen. Noin, sieltä tulee kyllä sellaiset roiskeet, että. Onks tää mitä tehdä niin sinisillä ja liiroilla? Onks ketsaa tällä? Joo. No mitä väliä, minä ketsaa? Joo, tyhjä isku sinne.
Otas vielä. Sitten on taas mentävä, ei tarvitse pelätä. Tuo on hyvä, että jätetään tuonne ilmaa, koska siinä on roskaita sanoja. Niin kyllä. Eli kokeillaan nyt pelkästään tota. Toi, mä luulen, että tuo ensimmäinen me saadaan. Kokeillaan nyt suoraan tuo toka. Vähän tulee kiire tossa. Kaikki tieto alas yhtenä shottina, ettei uutiskovi tulis täytenä shottina. Kaikki tieto alas yhtenä shottina, ettei uutiskovi tulis täytenä shottina. Kaikki tieto alas yhtenä shottina, ettei uutiskovi tulis täytenä shottina. Kaikki tieto alas yhtenä shottina, ettei uutiskovi tulis täytenä shottina. Tänne tuli vierailulle niin kuin Suomen, no mitä, kovimpia räppäreitä tämä Pyhimys. Se oli aika niin kuin ylläri. Se on niin kuin yleensä, mistä tulee sellainen vähän raptori-efekti ja se on niin kuin kotitekoinen räppi, jos lähtee sillä se niin kuin sitten siitä tulee helposti tällainen. Vähän niin kuin idea, että kun tuo Pyhimyskin oli täällä, niin sekin auttoi mua vähän näissä sanajutuissa, miten noita tuota räppiä kirjoitetaan, että paljonko pitää versessä olla ja kaikkea. Avovasti, että kun se kuuli mun levyyn, niin se sanoi mulle, että hei, et sä et voi, sun pitää nauhoittaa verset aina alusta loppuun yhdellä otolla. Koska jos sä et pysty tekemään sitä, niin sä et voi vetää näitä keikoille. Mä tajusin, että kaikki ne hienot kikat, mitä mä olin vasta mielestäni tehnyt sinne väliin, niin ne oli vaan niinku puuroa. Se auttoi meitä tuossa musanteossa. Ja mä olin esimerkiksi, meidän piti tehdä C-osa, niin se auttoi mua siinä tosi paljon. Just se, niin kuin nyt sä olet meitä. Siis ihan vaan siis siinä, joo, että sehän sopii. Ja paljon tarpeet mahtuu 80 kiloa. Ihmiset kun yllyttää vielä toisiansa kiiko. Överien jälkeen ketä maan tasalle kiskomas. On pelastus niille, jotka trippestään on virkomas. Ja miten mahdollista olisi lopullinen täytymys, kun se elämys kun peittää edellistä yritystä. No ei ollut. Siinä oli niin kuin sä hengitit just sillä. Varmaan tässä tilanteessa, kun sä istut, sä ottaa vähän happea, niin kaikki se kohdat, mitkä saatit henkeä tällä, tuli just siihen ykköseen. Se oli niin kuin malli esimerkiksi siitä, miten se pitää rytmittää. Nyt on toi tekstin kirjoittaminenkin on varmaan vähän semmoinen, että ei sitäkään nyt ainakaan sitä, mitä siinä tulee lukemaan, niin sitä ei oikein pysty opettamaan. Että se on sitten tommoinen tekninen puoli siinä kirjoittamisessa, että siihen löytyy aina varmasti jotain infoa ja tukea ja opetusta ja muuten, mutta mä melkein seisun sen takana, että se pitää itse jotenkin saada sit rakennettua, että sitä on vähän vaikea lähteä toiseen sanoa, että mitä sun pitäisi tehdä. Käännät sitä kameraa ihan jonkun verran. Onko valmista? Hyvä. Aurinko. No niin, lähdetään. Eli onko kamerat? Hyvä. Mä käyn katsoa, mikä sun suosittelu on. Joo, ja sä voit ottaa ihan tiukkaan. Hyvä. Näyttää hyvältä. Jatko sama malli. Ja ääntä. Sitten yksi juttu, katsokaa Alma ja Jasmin jossain kohtaa ovat toisiaan, silleen suoraan silmiin. Joo. Tuo näyttää hidastuksella. OP voisi vähän näyttää muuveja täällä taustalla. Lopun palanut, tukitsettomat askeleet pimeyden seassa. Etsien rauhan satamaa, vapauden maata ei ole olemassakaan. Lupavia sanoja, tule mukana sataan, veden rantaan, valo katoaa.
toivoa saa. Mikään ei tule täällä muuttumaan, vanhat ajat takaisin kelataan. Muistot uutena koetaan, vanha verta valutetaan, kipu taas tunnetaan. Näkyjen... Sammuttakaa kamerat. Joo, kamerat. Mielat saman tahti aina aivojen. Vois vaan katoteet nyt hukassa vaistojen. Mutta kaikki voitte pysty sanoen. Eikä ymmärrystä syytä näiden taistojen. On varaa tarjota edes yhtä ainota. Kun päivittää muututaan kuultu on sanottavan. Silti umppareita sommittu luvanneena. Leemat vesipesu siivoi toiset olla tuottaneina. Ei joku sama kohta suuteli. Eikä mennyt mitä suunnitteli. Kun niin monta elämää, kameleontin nahoit. Miks kulkee aina samoin, kun niin paljon tarjolla. Ja jos joka lausussa on tuhat eri merkitystä ja tuhat vastausta vasten yhtä kysymystä. Ei oo ihme, jos syntyy paljon ihmitystä, kun ihmisestä kysymys. Mitä vittu? Älä irroita otetta. Olen valmiina sua tukemaan. Ja ajan myötä helpottaa. Itsekin aika paljon leirejä käynyt, paras leiri millä on ikinä ollut ja yksi elämäni ehkä semmoista, niin kuin voisi jopa sanoa, että käännekohdista, niin kuin joka vielä enemmän niin kuin osoitti mulle sen, että mihin suuntaan mun loppuelämäni tulee niin kuin suuntautumaan.